Jos me ajatellaan AY-liikettä, niin AY-liikkeellä on hieno historia köyhän ihmisen taloudellisten ja poliittisten oikeuksien ajamisessa, ja AY-liikkeen alkuperäinen tarkoitus on jalo. Mutta sitten meillä on Akava, joka on korkeakoulutettujen ihmisten työmarkkinakeskusjärjestö, ja sen jäsenkunnassa on palkansaajia, yrittäjiä ja vaikka ketä muita hyväosaisia ihmisiä. Eli käytännössä meillä on Suomen työelämän kerma, joka kokoontuu yhteen ja toivoo itselleen korkeampaa palkkaa ja parempia työehtoja. Ihan kuin heitä, korkeakoulutettuja ihmisiä, tarvitsisi jollain tavalla suojella huonoilta työehdoilta. Lähtökohtaisesti ekonomit tai huippukoulutetut asiantuntijat ei kaipaa mitään joukkovoimaa itseään puolustaakseen, vaan ne voi oikeasti neuvotella täysin itse omat työehtonsa ja sen jälkeen elää herroiksi. Jos joku on duunari kaivoksessa 50-luvulla, niin silloin on ymmärrettävää ja uljasta ja rohkeaa järjestäytyä, jotta saadaan kaivostyöläisille kypärät, hengityssuojaimet ja edes jokseenkin siedettävä palkka. Mutta silloin, kun hyväosaiset ihmiset, joilla menee hyvin, alkaa tekemään tällaista omien etujen ajamista, vaikka ollaan valmiiksi hyväosaisia, niin silloin kyseessä on kartellin yritys tiristää jäsenilleen lisää rahaa. Ja mikäli tässä onnistutaan, niin lopputulos on se, että kaupat nostaa hintatasoaan köyhien haitaksi. Etuoikeutettu ryhmä ajaa omaa etuaan kaikkien muiden kustannuksella. Ehkäpä kaikkein oksettavin esimerkki tällaisesta rikkaiden kartellista köyhiä vastaan on Lääkäriliitto. Lääkäriliitto toimii sillä tavalla, että joka ikinen vuosi se pyrkii siihen, että lääkärejä koulutetaan Suomessa vähemmän, vaikka Suomessa on valtava tarve lääkäreille. Suomessa on valtavasti ihmisiä, joilla on älyllinen kapasiteetti siihen, että he opiskelevat lääkäreiksi, mutta he eivät pääse kouluun siksi, koska aloituspaikkoja on vähän nimenomaan Lääkäriliiton toiminnan seurauksena. Lääkäriliitto pyrkii siihen, että Suomessa on puute lääkäreistä, jotta lääkärien palkat pysyy tarpeeksi korkeana. Ja näin toimii mikä tahansa kartelli, joka ajaa omaa etuaan. Ja ällöttävää tässä on se, että Lääkäriliiton nettisivuilla lukee tällaista juttua, että lääkärit yhdessä potilaan parhaaksi. Suomen Lääkäriliitto on vuonna 1910 perustettu ammattijärjestö, ja se on Suomen arvostetuin ammattijärjestö. Lääkäri on potilaan hyväksi toimiva asiantuntija, ja hänen tehtävänään on myös kehittää terveyspalveluja potilaan parhaaksi. Tämä on aivan uskomatonta tekstiä, kun ajattelee, että Lääkäriliiton tarkoitus on luoda niukkuutta lääkäreistä ja terveydenhuollosta, ja näin pitää omia palkkojaan korkeana. Ammattiliittojen vaatimukset korkeasta palkasta on ymmärrettävämpiä silloin, kun kyseessä ei ole sellainen ryhmä, joka on rikkaampi kuin kukaan toinen suomalainen. Lähestulkoon kaikki suomalaiset on köyhempiä kuin lääkärit, ja kaikki suomalaiset tarvitsee lääkäripalveluja ja maksaa niistä paitsi lääkärin palkkioina, niin myös erityisesti veroina. Lääkärien palkat näkyy siis suoraan julkisen terveydenhuollon kustannuksissa, mutta suurin osa myös yksityisen terveydenhuollon asiakkaista on huomattavasti heitä hoitavia lääkäreitä köyhempiä. Ja jos ihmisten terveyspalveluja tällä tavalla tehdään kalliimmiksi, niin ihmisillä on vähemmän mahdollisuuksia kuluttaa terveyspalveluja, ja sen seurauksena Suomen kansa on sairaampi kuin sen tarvitsisi olla. Ja mun mielestä pahuudelle ei löydy parempaa määritelmää kuin se, että lisätään kärsimystä sinne, missä sitä ei välttämättä tarvitsisi olla.
Näin ollen Lääkäriliitto on yksiselitteisesti rikkaiden kartelli köyhiä vastaan. Lääkäriliiton kaikki tavoitteet on suorassa ristiriidassa kaikkien yhteiskunnan hyvinvointitavoitteiden kanssa.